No niin, eli se nyt olisi tämän viikkokatsauksen aika, ja mä teen nyt tällä viikolla tämän tästä tietokoneella sitten, ja tässä oli nyt silleen, että tämä viikko niin ihan selkeästi niin kuin kulu niin kuin siinä, että mä tein tommosia videoita tuon mun backgroundin edestä, ja tässä oli muutamia tämmösiä vähän koomisia runoilusessioita, ja sitten vähän jotain laulamisjuttuja ja räppäämisjuttuja mä kanssa harjoittelen tossa ja silleen. Mitä muuta tästä niin kuin viikosta voi sanoa, niin mä tein pari kirjaa arvostelua tai yhden vissiin. Mä nyt oon lukenut tätä Dan Simmonsia ja se on tosiaan tämmönen amerikkalainen aika pitkän linjan kirjailija sinänsä, että tuo oli nyt viimeisin teos, mikä siltä oli, ja se oli semmoinen etsivä juttu, mutta se ei ollut ehkä niin hyvä kuin ne sen aikaisemmat tavallaan teokset, että silleen, mutta mulla on vielä kaksi kirjaa sieltä myös lukematta. Ja sitten tässä tietokoneeni nauhoitteli yhden semmoisen räppisession kanssa, mutta mä en oikein tiedä se, mä en hirveästi tykkää tietokoneen ääressä niin nauhoittaa, että vähän erilaista setuppia meikä hakee silleen, ja jonkun verran tuossa research sanon noita geareita. Sitten mä en ole nyt tällä viikolla tehnyt noita digitaalisia taideteoksia tässä. Mä nyt en ole pystynyt valokuvaamaan, mä oon ollut vaan tässä vähän noin polvet taas kipeät silleen, ettei ole tullut liikuskeltua hirveästi, niin toi kontentti nyt on ollut vähän tollasta, että et en tiedä, että on sieltä joitakin videoita on niin kuin noussut niin kuin ylöspäin, että sanotaan, että viimeisen 3 kuukauden aikana niin siellä on aika monta videota, jotka on mennyt sinne niin kuin suosituimpien videoiden joukkoon tuossa mun kanavalla, mikä on ollut ihan hyvä juttu. Sitten yhden tommosen uuden tavallaan videon, tai en ole aikaisemmin tehnyt tuommoista videota, missä mä purin tuon mun vanhan ääninauhurin, mikä hajosi, niin, tai ton mikin, tulamikin, niin, missä mä purin sen, niin mä ajattelin, että toi voi olla myös semmoinen hyvä niin kuin formaatti, että jos jotain teknologista juttua hajoaa, niin tekee sitten kanssa tuommoisen videon, niin voi vähän niin kuin tulla enemmän tietoiseksi näistä suunnitteluvalinnoista, ja toi oli aika tuommoinen environmentaalisesti tavallaan suunniteltu laite, että silleen, että siinä ei ollut hirveästi mitään juttua, joka olisi ympäristön kannalta tosi huono juttu, että se oli ihan hyvä juttu, mutta tämmöistä. Mutta en mä tiedä oikein mitä muuta tästä viikosta voi silleen sanoa. Mulla oli vissiin yksi päivä, jolloin mä olin skriivailemassa tuolla kirjastolla, ja paljonhan tuossa on tullut kirjoitettua sit, kun ei ole voinut oikein liikkua, ja nyt on tosiaan noin jäätä on niin pahasti, että voi kaatuu helposti. Niin yksi kirja, minkä mä kanssa arvostelin, niin oli How to Get Rich, Felix Dennis. Se oli oikeasti aika hyvä, ja jotkut mun kirja-arvostelut nyt on ollut sellaisia aika pitkiäkin, että ne on toikin video kesti 18 minuuttia, kun sitten taas toi uusin kirja-arvostelu, minkä mä tossa tein, niin se ei kestänytkään sitten kuin jotain 4 minuuttia. Elikkä, no toi on toi, mä oon niinku jotain videot, se oli se mun päiväni tubettajana video, niin se oli semmonen, mihin mä panostin aika vitusti siihen niinku kuvaamiseen ja niihin editteihin, mutta nyt tää on vähän tällaista, että mä oon tehnyt tommosia enemmän spiikkejä ja sitten tuommoista artistista juttua sitten, mutta joo, ehkä voisi miettiä vähän niinku noiden videoiden ulkoasuukin, mutta no mä nyt oon aika tyytyväinen kaikkiin noihin thumbnailiin, mitä mä oon tehnyt, ja ihan hyvää suuntaa se on tavallaan menossa, mutta aika, sillähän se menee, että suuri osa siitä, mitä tekee, niin on vähän semmoista niin kuin skeidaa ja täytettä, mutta sitten jossain vaiheessa sieltä tulee joku hyvä video sitten ja sille. Ja sitten tommonen yksi muutos kanssa, minkä tein, niin oli se, että mä rupesin uppaamaan tonne mun omalle portfoliosivustolle noita parhaita videoita sitten. Ja se on niinku semmoinen ajatus, mikä mulla on, että sinne tulee niinku pitkät videot 720p ja sitten lyhyemmät videot Full HD:n sitten, että
niinku semmoset, mitä mä ajattelen, että on niinku parhait videot kanssa, niin löytyy ehkä sieltäkin sit jatkossa. Joo, tällaista. Ei kai siinä nyt sitten muuta. Ihan tuottelias viikko, mutta tuota kevättähän tässä nyt silleen odottaisi, että toivottavasti pystyy käveleen kunnolla. Onhan tässä vielä 2 kuukautta aikaa kyllä parantua, että jos ajatellaan, että mistä kohtaa tämä kipu niin kuin tavallaan rupesi pahenemaan taas, niin no ei sit kyllä ole kuin 2 viikkoa, että jos ajatellaan, että olisi 2 kuukautta aikaa tässä palautua silleen, niin kun nuo lumet on sulat ja muuta, niin on se mahdollista, että sitten on jo ihan kunnossa, mutta sille, eiköhän se ole siinä pikkuhiljaa tämä viikko. Katsotaan mitä ensi viikolla. Varmaan ensi viikolla yritän tehdä enemmän näitä digitaalisia taideteoksia ja sitten saatan tehdä kans jonkun verran blogiskriivaamista täällä tietokoneella ja en tiedä sitten vielä, mutta katsotaan. Ehkä mä voisin tässä vielä tehdä jotain blogikirjoittamista tai jonkun taideteoksen vielä, mutta en tiedä, katsotaan. Kiitos, että katselit.